anna silmiesi sulkeutua kevyesti. Hengitä syvään, sisään ja ulos. Tunne, kuinka rentouden aalto nousee varpaista päälaelle ja jälleen takaisin varpaisiin hengityksesi tahdissa. Sisäänhengityksellä ylös ja uloshengityksellä alas, uudelleen ja uudelleen. Vajoat rauhallisesti syvemmälle ja syvemmälle turvalliseen, lämpimään ja ihanaan rentouden tilaan. Vahvistamme nyt sisäistä voimaa ja varmuutta päivittäisessä elämässä. Anna mielesi edelleen rauhoittua. Huomaa kaikkien huolien, murheiden ja epävarmuuden vain haihtuvan taivaan tuuliin rentoutuessasi syvemmälle ja syvemmälle. Palauta nyt mieleesi sellainen tilanne, jolloin olet ollut todella tyytyväinen itseesi ja johonkin saavutukseesi. Palaa nyt katsomaan tuota hetkeä hiukan tarkemmin. Tunne, näe, haista ja maista tuon tilanteen tunnelma jokaisella solullasi. Huomaa, kuinka solarplexuksen alue hiukan navan yläpuolella energisoituu ja ihana värinä tuntuu koko vatsan alueella. Anna tämän tunteen edelleen voimistua 10 kertaa suuremmaksi ja vielä 10 kertaa suuremmaksi. Sulaudu tähän ilon, voiman ja valon energiaan rentoutuessasi samalla yhä syvemmälle ja syvemmälle. Nauti edelleen tästä turvallisesta hyvän olon tunteesta ja anna itsesi siirtyä kauniille puhtaalle hiekkarannalle. Kävelet lämpimässä rantavedessä ilta-auringon paisteessa ja katselet taivaalla lipuvia poutapilviä. Pilvien lailla annat ajatustesi tulla ja mennä, kiinnittämättä niihin sen enempää huomiota. Kuuntele vain ääntäni ja anna sen johdattaa sinut sisäisen voimasi ehtymättömälle lähteelle. Vapaudu nyt kehostasi ja anna itsesi lähteä kohoamaan korkeammalle ja korkeammalle. Niin korkealle, että koko tähänastinen elämäsi katoaa universumin tähtien joukkoon. Kohoat kaiken tähänastisen yläpuolelle ja ulkopuolelle. Sinulla ei ole nyt mitään epäilyksiä, pelkoja tai rajoituksia. Kaikki on sinulle mahdollista. On tullut aika palauttaa tämä kaikkeen pystyvä energia jokapäiväiseen käyttöösi. Ole valmis ottamaan seuraava askel. Kuuntele tarkoin ääntäni. Näen nyt sielusi silmin, että olet menestynyt aivan loistavasti elämässäsi, työssäsi tai liiketoiminnassasi. Pankkitililläsi on 1 000 000 euroa. Sinulla on unelmiesi asunto ja elät unelmiesi elämää. Näe itsesi nyt tässä unelmiesi olotilassa. Tunne jälleen tämä energia solarplexuksen alueella ja anna sen vahvistua suuremmaksi ja suuremmaksi. Voimakeskuksesi valo loistaa kirkkaana ja pysäyttämättömänä. Kuvittele nyt elävästi, miten lähdet elämään edessäsi olevaa päivää tästä olotilasta ja lähtökohdasta käsin. Näe itsesi onnistuneena ja menestyneenä kävelemässä kadulla ja tapaamassa ihmisiä, täysin varmana itsestäsi ja kaikesta tekemisestäsi. Huomaa, miten lämpimästi ja luottamusta herättävästi keskustelet jokaisen tapaamasi ihmisen kanssa. Löydät juuri oikeat sanat, joilla kannustat ja rohkaiset heitä siinä, mitä he ovat juuri nyt tekemässä. Sinulla on aikaa kuunnella heitä ja nähdä heidän potentiaalinsa. Vajoat edelleen syvemmälle ja syvemmälle ihanan turvalliseen rentouden tilaan
voiman tunteen täyttäessä jokaisen solusi. Sinulla on rauhallinen, turvallinen ja levollinen olo. Siirry nyt katsomaan itseäsi ulkopuolisen silmin ja näe, millaisena tuo sisäinen voima ja varmuus heijastuu asennossasi, katseessasi ja puheessasi. Huomaat nyt, että elämässä menestyminen on olotila ja asenne, joka seuraa sinua tämän vahvistuksen myötä kaikkialle tulevaan elämääsi ja jokaiseen päivääsi. Lähdet nyt laskeutumaan takaisin tähän nykyiseen elämääsi ja tilanteeseesi siten, että kaikki tämä kokemasi voima ja varmuus säilyvät jokaisessa solussasi vahvana ja turvallisena tietoisuutena. Joka kerta tätä vahvistusta kuunnellessasi sisäinen voimasi ja varmuutesi vahvistuu vahvistumistaan ja huomaat tapaavasi juuri oikeita ihmisiä, keskustelet luonnollisesti ja vaivattomasti juuri oikeista asioista juuri oikealla tavalla. Kaikki tämä tapahtuu sisäisestä tietoisuudestasi käsin uudelleen ja uudelleen, varmemmin ja varmemmin. Eläessäsi tähän voimaan ja valoon sitoutuneena voit todeta olevasi 100-prosenttisen tyytyväinen tähän astiseen elämääsi. Kaikkiin mahtaviin saavutuksiisi ja taloudelliseen tilanteeseesi juuri sellaisena kuin ne nyt ovat. Sinulla on koko ajan vahvistuva menestyjän ja onnistujan olotila, jonka olet ihan itse tehnyt mahdolliseksi tähän asti sen elämäsi aikana. Tunnet valtavan kiitollisuuden täyttävän jokaisen solusi ja tiedät, että tuo kiitollisuus on onnellisen elämän polttoainetta. Heijasta tätä kiitollisuutta ympärillesi ja voit antaa korkeamman tietoisuutesi ohjata kaikkea tekemistäsi vahvemmin kuin koskaan aikaisemmin. Valo ja voima seuraavat jokaista askeltasi ja tunnet rennon varmuuden kasvavan sisimmässäsi ja toimivan kaikilla elämäsi osa-alueilla. Näe vielä itsesi työskentelemässä tämän sisäisen voiman ja varmuuden kanssa niissä tehtävissä, jotka odottavat sinua lähitulevaisuudessa. Tunne sisimmässäsi, kuinka hyvin kaikki menee ja kuinka hyvältä onnistuminen tuntuu. Tiedät, että kaikki menee juuri niin kuin sen kuuluukin mennä. Anna vielä lopuksi korkeammasta tietoisuudestasi käsin jokaiselle solullesi lupa varastoida tämä voiman ja ehdottoman varmuuden tunne henkiseen ja fyysiseen DNA-rakenteeseen. Tunnet olosi päivä päivältä terveemmäksi, vahvemmaksi ja varmemmaksi jokapäiväisessä elämässäsi. Tiedät nyt olevasi yhtä sisäisen pysäyttämättömän voimasi kanssa, joka vahvistuu ja vahvistuu joka kerta tätä vahvistusta kuunnellessasi. Olet täynnä iloista, onnellista ja pysäyttämätöntä energiaa avatessasi nyt silmäsi.